Kolmas lähtö on ryhmälämmin verisille 2100 metriä pois numero 1 Laura Hanover ja 5 Bibo Bladei. Lop treilini lop för varmkluudi 2100 meter. Strukna nummer rär et Elora Hanover och 5 Bibo Bladei. Lähtöt on liikkeellä ja starttiin runsaan 100 metriä. Lähtö hyväksytään 6. Bosses Lili vauhdilla liikkeelle ja hakee johtopaikan, mutta laukkaa näin Bosses Lili ulkoradoille. Näin ollen 3. Jealous Brulaine puolustaa johtopaikkaa. 4. Rainbow Jet nyt sen rinnalta kärkeen. Toista rata ensimmäisenä 7. Mr. Exquisite. Ravirytmissä löytänyt 6. Bosses Lili pääsee kääntämään sen taakse. 2. Liquid Potion on 3. sisällä, nyt 4. sisällä, kun 7. Mr. Exquisite hakee johtopaikan. 6. Bosses Lilikin on kääntänyt jonoon 5. Sen rinnalla toista rata ensimmäisenä 9. Wish Shadow avauspuolikas 13.0. Porukon hännillä toista rataa pitkin 8 Nasan T. Se siis toisella radalla. Kärsä jatkaa 7 Mr. Exquisite ollaan takakaarteessa 1400 metriä matkaa maaliin. 4 Rainbow Jet seuraa johtavaa. 3 Jealous Brulaine 3 sisällä. 4 sisällä 2 Liquid Potion, jota kertaa toista rataa 9 Wish Shadow. Sen takana 8 Nasan T ja porukon hännillä 5. sisärataa pitkin 6 Bosses Lili. Kaarrutaan etu suoraan ja lähdönnä selkeä suosikki 7 Mr. Exquisite on kärjessä. Se on saanut rauhoittaa vauhtia. 1000 metrin väliajaksi tulee 17.0. 20.5 oli toisen puolikkaan väliaika. Lähdetään viimeiselle kerrokselle. 4 Rainbow Jet seuraa johtava 95 Shadow johtavana tuntumassa toisella radalla. Toisessa ulkona 8 Nasan T, kolmas ulkona 6 Bosses Lili. Runsat 800 metriä matkaa maaliin, 3 Jealous Brulaine, 3 sisällä, 4 sisällä, 2 Liquid Potion, 7 Mr. Exquisite edelleen kärjessä ja johdattaa porukan viimeistä kertaa takasuoralle, 700 metriä matkaa maaliin. 4 Rainbow Jet seuraa johtava, sen rinnalla 9 Wish Shadow, toisessa ulkona 8 Asante, 3 ulkona 6 Bosses Lili. Kolmas puolikas suosingin tahtiin aikaan 18.0. Edellinen tonni, hieman reilua 19, lähdetään viimeiselle 500 metrille, 7 Mr. Exquisite lisää kärjessä vauhtia, 4 Rainbow Jet on aivan sen kannoilla. Tämä rinnalla edelleen toista rata 9 Wish Shadow, 8 Asan T Kirin kolmannelle, kun on 300 metriä matkaa maaliin, sitä seuraamaan kirissä 6 Bosses Lili. Ollaan kaartumassa loppusuoralle ja 7 Mr. Exquisite johtaa edelleen. 4 Rainbow Jet on sen takana vailla kiri tilaiselle, 9500 oikeastaan toisella. Ja nyt kun on runsaat 100 metriä matkaa maaliin, 7 Mr. Exquisite irroittaa. Näin sen takaa saa kiri tilaa 4 Rainbow Jet, se on varma. Kakkonen kolmanneksi kiri 6 Bosses Lili, ykkönen on 7 Mr. Exquisite. Päätös puolikas aikaan 13.0. Nyt käynnistyy pidennetty verryttelyaika. Lähtö 4 esittelyyn aikaa 20 minuuttia. Neljännen lähdön jälkeen ei ole verryttelyaikaa. Nyt siis käynnissä pidennetty verryttelyaika. Kolmannen lähdön voittaja on etusuoralle esittäytymään saapuva numero 7 kilpailut Mr. Exquisite, joka ottaa tänään uransa 27. voiton tuloksella 16.2. Hevosen kasvattajat ovat Aslak Kaikko ja Steve Stewart, omistaa Tapetalli Ori Mattilasta. Tapio Perttunen ohjastaa ja valmentaa. Oikein paljon onnea! Kolmannen lähdön tulojärjestys on 7-4-6, Shu Fyra 6, Ordningsfeld i mål, lop 3.